Tänne sitten siellä on liput, niin tältä kautta pääsee myös sisälle. Turusta katsottuna Napis on ihana paikka, koska se on reitillä. Huomenna Ristijärvellä, niin tää on sopiva jalka sinne. Tervetuloa vaan konserttiin. Aina kun kuulet tällaisen puheenstorinan, en malta olla siteeraamatta Raamattua. Mistä paljon puhetta on, sieltä ei syntiä puutu. Ihanaa iltaa kaikille. Pari tangoa tähän alkuun. Olkaa nyt. Hän silloin kiinni se kuinka rauhan on paremmin. Vain pienen hetken niitä kertoi hän. Thank you.
Joo, mä pistän.